No niin, rakkaat höpönassuni. Se on Setä NK tässä, terve. Ja homman nimi on Retrospektaakkelit, mutta koska en jaksa kirjoittaa, olen laiska paska, niin näytän ja puhun mieluummin, sillä itse ainakin opin parhaiten näkemällä ja kokemalla, niin sanotusti. Terkkuja autokouluopettajalle. Tuo. Homman nimi on siis sama vanha tuttu, mitä Boardella aikana tuli tehtyä ja rustailtua. Eli siis puhutaan vanhoista peleistä ja kerrotaan vähän niitä taustoja ja yritetään saada niin sanotusti jengiä sivistyneeksi. Ja mikä olisi mainiompaa tässä näin niinku Felix Baumgartnerin yliäänihyppypäivän aattona kuin Super R-Type. Vanhan kunnon 2D-avaruusräiskintää ja kuten sanottua, niin kyllä on peligenre, mikä on siis niin käsittämättömän hieno ja aliarvostettu, että ei sitä pysty käsittämäänkään. 2D-shooterien paluuta meikäläinen odottelee kaikki paikat jäykkänä, ja jos joskus tulee tyyliin R-Type tai Gradius Kickstarter-projekti, niin annan kaikki rahat sinne ja lupaan niinku olla täydessä hengessä mukana. Mutta joo, pahoittelut anteeksi siitä, että jos tulee tämmösiä nettikansan kaipaamia epic failejä, sillä kuten tunnettua, niin miehet ei pysty pelaamaan, eikä ajattelemaan, eikä etenkään puhumaan samaan aikaan, niin tää on hyvinkin haastava tilanne, mutta kokeillaan nyt tässä, että mihin rahkeet riittää niin sanotusti. Murkula siitä messiä menoksi. Mutta joo, kuten sanoin, niin homman nimi on R-Type, ja etenkin pelisarjan superosa, joka tässä teidän ruudullakin pyörii ja ensimmäinen bossi nyt ruutuihin kolahtaa. R-Type on siis sai alkunsa jo aukupoisella 80-luvulla ja semmoisen lafkan duunaamana kuin Irem Software. Monelle varmaankin hyvin vieras, mutta oli aikanaan Japanissa niin erittäinkin kovaa, herranjumala, erittäinkin kovaa valuuttaa ja tänä päivänä toki tähti on laskenut tietystä syystä, mutta joskus vielä toivon, että firma saisi jonkinlaista puhtia aikaan. Nyt oli paha. Jonkinlaista puhtia aikaan just niinku tämän kaltaista pelien duunaamiseen ja meidän iloksemme niiden tekemiseen. Sarja alkoi, kuten sanoin, niin 80-luvun puolella jo. 89 oli tarkka vuosi, jolloin R-Type julkaistiin ja kaikille mahdollisille vehkeille tämä ensimmäinen osa tuli, että alkaen ihan niinku pelihalleista ja Amigalle ja Sega Master Systemille ja jne. Kaikille lähestulkoon suosituille pelialustalle saatiin oma osansa. Nessi ja jostain hassusta syystä väliin firmalla ihan täysin. Että Game Boylla kyllä nähtiin niinku R-Type, mutta vanhalla kulla Ninjikan matolaatikolla ei minkäänlaista versiota tullut. Myöhemmin sitten vasta Nintendo-kone sai osan tästä hienosta pelisarjasta. Homman nimi on kutakuinkin niinkin syvällinen, että tää perus shoot'em up'ien juoni, elikkä yksi ainoa pilotti pistetään sitten tämmöstä ihan helvetillistä avaruuskoloniaa vastaan, joka uhkaa jostain kumman syystä ihmisten hyvinvointia ja ylipäätänsä hapitusta. Aluksella on ihan uskokaa tai älkää tarkat nimet, eli siis R9A Arrowhead on tuo janari, mitä mä tuossa ohjailen parhaalla ja dominoin tällä mun hienolla neon laaserilla, joka myös läpäisee viholliset, by the way. Ja juonesta sen verran vielä, että vihollistyyppi jokaisessa R-Type-pelissä on tämmönen hassu alien rip-offi, ylläri, koska oli 80-luku ja videopelithän kaikki rippas alien ja alien leppoja siis silloin, niin tällainen hassu alien formi nimeltä Budo, jonka sitten eri variaatioita nähdään etenkin pelin niinku bosseissa ja joskus ihan niinku näissä normi rivivihollistenkin mukana. Budo on siis ihan orgaaninen näitten niinku R-Type kanonin mukaan orgaaninen elämänmuoto, joka aikanaan lähti ihmiskunnan aloitteesta tuonne avaruuteen ja siitä sitten kapina päällä nykyään yrittää meitä homo sapienslain edustajia kurmottaa.
vittupäitä kun ovat, niin pistetään sitten hanttiin yhtä lailla samalla mitalla ja yksi jannu puikkoihin ja eikö menoksi. Tää japsien logiikkaa. Tuo, mutta meikäläinen tässä hakkaa super ärtyvä peliä, joka on mielestäni siis, jos en lasketa PS2 Hardtime Finalia mukaan, niin ehkä sarjan parhaimmistoa. SNESin peli ja tämmönen niinku eräänlainen konversio RTP 2 pelistä, joka sit taas näki muilla kalustoilla päivänvalon. Super NESin peli ja Super NES sai myös RTP 3 joskus aikanaan osakseen, vaan olis tullut 94, mutta mun mielestä se ei vaan jotenkin pärjää tälle vielä NS-klassista RTP kaavaa noudattavalle Super R-Typeille. Liikaa tollaista niinku gradiusmaista aseella kikkailua ja tällaista pientä härpätettä. Ei hyvä. Pysytään tässä vanhassa klassisessa formissa. Tuo. Ärtypä siis pikku alus. Nappia pohjassa pitämällä kudit sinkoilevat kohti vihollista. Ja alusta pystyy kuten näette myös päivittämään, että meikäläisen tossa toi klassinen ärtypen murkula käytössä aluksen keulassa, jota siis pystyy käyttämään suojana. Ja sen avulla myös aseet tehostuvat huomattavasti. Ja murkulaa pystyy myös irrottamaan aluksesta, kuten mä tässä varmaan nähnyt jo, pistämään myös aluksen persiiseen kiinni, jolloin vähän taktikointia pystyy duunailemaan. Ja nyt käytetään tässä härskisti shoot'em up-pelien akilleen kantapäätä, eli hidastumista hyödyksi, kuten näette. Erittäin ovelaa ja vaatii vuosikymmenten harjoittelua tämä hidastumisen käyttäminen NS-aseena. Eipä tulleet pydot tämmöstä ajatelleeksi aikanaan. Se oli siinä. Joo, kuten sanoin, niin murkulalla pystyy hyvinkin hienoja kikkailua tekemään, että netti on täynnä tämmösiä kreisiä japsipelaajia. Voi siitäkin tässä nyt näyttää näitä kusipäisimpiä vihollisia vastaan vähän murkulalla leikkimistä, että sinne annoin palikan mennä ja räiskiä vapaasti noita yhdestä osumasta niin sanotusti laakaa ottavia vihollisia kohtia. Huomattavasti helpompaa kuin se, että antaa niitä tulla lähelle ja iholle silloin, kun murkula ampussa kiinni. Sieltä meni nämä jannut pois. Yllättävän hyvin menee tähän mennessä. Ja niin, asetyyppejä on useita. Meikäläinen suosii tätä ihanaa rinkula-asetta, koska se on hyvinkin laajalla säteellä operoiva ja hyvinkin toimiva. Ja varsin niinku isoja vihollispolkoita vastaan, mitä tässä hardilla pelatessa tulee vastaan. Noi pallot tossa ruudulla, mitä nyt näkyy, niin se on, niin on myös tämmösiä asepäivityksiä, että meikäläinen tosta nappasta on, mikä nopeuttaa alusta huomattavasti. Tää on pienennetty helpompi väistellä näitä lähestyviä luoteja. Mutta sieltä löytyy siis ihan tämmösiä peruslaasereita, ja sitten löytyy tämmöstä vähän, sanoisin, että haulikon tapasta tämmöstä spreaderiä, niin sanotusti. Tää aika tiukalta. Noin. Spreaderin tapasta ja tollasta noin, niin kyllä niin sitä löytää jokainen niinku suosikkinsa. Ja nyt meikäläisellä on myös tämä minun niin sanottu apupyörä täällä kyljessä, että tämmönen pallo, joka apuu myös niinku suoraan tommoista ohjuskutia, että laajentaa tätä mun osuma-aluetta hyvinkin paljon. Tykkään erittäin paljon. Siinä on vaan se huono, että se ei yhtään suojaa tuota niinku ylhäältä tulevia juttuja. Että jos olette Gradiusta joskus pelanneet, niin siinä on tuttu tämä Force Field, mikä tässä pystyy suojaamaan niinku edestä ja takaa ja sivulta, niin tykkäsin, jos tämäkin olisi semmonen. Helpottaisi mennä huomattavasti peliä, koska suuremmat pelit on, kuten tunnettua, erittäin haastavaa kamaa. Ja tämä peli niinku hyviä puolia ruvetaan puhumaan, niin tässä on semmoista sopiva haastavuutta. Että ei mitään semmosia tappajumeja, vaikka niinku hardilla pelataankin. Ja sanotaan näin, että peli ei missään vaiheessa muutu niinku silleen ihan täys bullet helliksi. Että koko ajan kuitenkin ruudulla pysyy semmonen niin sanottu kontrolli. Okei, se boss fight äsken oli vähän huono esimerkki, mutta se johtuu vaan siitä, että ne en sitten tehnyt ihan niinku peli halus, että olisit tuhonnut ne ympärillä olevat objektit siinä ensin, vaan syöksyn suoraan keskelle. Tärkein homma shoot'em up-peleissä, kaksi asiaa, kontrollit ja musat. Kuten näkyy, niin tässä vähän kikkailla ja pellellä näillä kontrolleilla, niin ne on niin smoothit ja pehmeet, että ei mitään rajaa. Tää on muuten harvinaisen paha bossi.
ei mitään rajaa näissä kontrollin pehmuudessa, että se on siis ihan Super Mario kamaa, vois nää sanoa. Et se on hyvinkin tärkeää tämmöisessä tämän kerran peleissä, kun tommoista pikkupikseliä syöksyy kohti ja pienikin tatsi tappaa niinku saman tien ykkösestä, niin se on elintärkeä asia, että se on kunnossa. Ja siihen on kyllä Irem onnistunut erittäin hyvin tämän pelin ajalta. Toinen tärkeä asia, kuten mainitsin, musiikit. Kuunnelkaa tätä jumalaista niinku pomomusiikkia ja pitäkää korvat hereillä myös jatkossa, sillä se on siis ihan törkeen hyvä tässä pelissä. Itse asiassa kaikissa ihan genrepeleissä, ihan Gradius, Axley, Parodius. Kaikki 600-bittiset shoot'em-pelit on niinku ihan taivaallisia musiikkiensa osalta. Ja myös pelaaja podcastissa on usein otteeseen kuultu taustamusiikkina tai taustamusiikkina näitä shmuppien hienoimpia chivaleita. Nyt sais vähän kontra. Ja tähän tuo noin niin, R-type. Tämän jälkeen jatko myös Eloaa. Tässä näin name droppasinkin aikaisemmin jo R-Type Finalin PS2:lle, joka on varsin pellevä tapaus, että jos saatte jostain käsinne kirppaita tai vastaavata, niin ladatkaa hyvät ihmiset. PS1:lle tullut R-Type Delta toi saaneen ensimmäistä kertaa tämmöseen 3D-ympäristöön ja varsin toimiva peli sekin, vaikka se olikin täynnä tämmöstä Gradius-tyyppistä aseella kikkailua, niin kyllä sitä pystyy nauttimaan. Vaikka näyttääkin niinku ruskeammalta ja mustemmalta ja harmaammalta, mitä kaikki Gears of War-pelit yhteensä. Kaikki Gears of War-pelit yhteensä, että suosittelen toivottavasti PS Storesa myös joskus nämä helmet osakseen. Ja löytyyhän tämäkin hieno klassikko R-Type, Super R-Type Queen Virtual Consolesta, että sinne ostakapää. Vedetään tässä nyt tämä bossi vielä finaaliin ja laitetaan homma pakettiin ja päästään porukka nauttimaan ja antamaan hullua kritiikkiä meitsin pelitaidosta, mitkä on ollut tähän asti yllättävänkin hyvät. Tässä todistetaan tyttöystävällä, että kyllä pystyy niin mies puhumaan ja ajattelemaan ja ennen kaikkea pelaamaan samaan aikaan. Ja vaikka leikkimään purvulaisen myös, jos siinä hajo elämässä. Tuo. Siinä oli tämänkertainen retrospektaakkeli. Jos tykkäsitte, niin tehdään näitä lisää. Jos ette tykänneet, tehdään silti lisää. Tää on meikäläisen semmoista terapiaa, niin kuin, että alta pois. Ja kuunnelkaa pelaajapodcastia, käykää pelaajaboardeilla. Meitsi menee over and out. Ja tapanko itteni. Ei. Pidetään 100-prosenttinen lukema taulussa ja päätetään homma kuninkaan. Ensi viikolla jotain muuta. Nähdään. Moi.